Mä olen Kirsi, asun Oulussa ja olen yrittäjä. Kuolema varmasti merkitsee meille kaikille erilaisia asioita ja varmasti siihen liittyy myös erilaisia mielipiteitä. Jälkeläisille on helpottavaa, jos meillä on jotakin jättää toiveita ja ohjeita, jotta vältytään eripuralta ja ristiriidoilta. Halusin jättää jäljen ja muistisääntöjä ja tietoa jälkeläisille siitä, että mitä minulla on asioita kesken täällä elämässä ja mistä tietoa löytyy. Ja myöskin ohjeistusta siihen, että minkälainen muistotilaisuus saattaisi olla tai muita tämmöisiä asioita, mitkä on hyvä välittää jälkipolville. Minulle tämä antaa mielen rauhaa, kun asiat on järjestyksessä, kun olen poissa.